You again? No niin. Tervetuloa uuden videon pariin. Jatketaan tätä Shenmuetä taas tässä ja katsotaan mitä tapahtuu. Voi olla että tänään tulee jotain striiminpätkääkin jostain pelistä. Front Night on ihan kiva, varmaan tuossa vähän harjoitella, mutta katsotaan sitä sitten illemmalla. Tässä tulee nyt tämmönen lyhyen pelivideo. Tässä on, pitää vähän asioita hoidella vielä. Niin lähdetään syömään tässä kahden aikoihin. Tänään on ollut vähän kaikenlaista. Tulin parturista tosta ja oltiin leikkauttamassa jenkkisiä. Tai taasko kilpaillaan? Good morning everyone! Morning! Mene edestä pois. Ei ku. Siinä olisi mennyt varmaan loputkin ohi, jos mä olisin. Mene nyt! Taidettiin kyllä hävitä tää. Joo, hävit. No ei sillä ole mitään merkitystä. Finish! Tuolla on kuin turpa vee. Oh man, so close, you almost had it. Here's your prize. Thanks. Mä sain samaa kuin siellä on ykköspalkinnosta. Mitäs järkeä tossa? It's time for work. Let's get cracking. Mulla on housut täynnä trukkileluja. I'm ready. Today, you gotta take this cargo to warehouse number 3. Here's the map. Don't forget the quota. No problem. Okay, good luck. Lunchtime, eh? Tää kahvihärppi tosta. Onpas hyvä. Mitähän tää herkkuu syö? Ruvettiin noita Mad Angelsia varmaan nyt. Kuka kertois mulle Mad Angels? Tää länkkäriukko ei varmaan kerro mulle mitään. Goro. What's grooving, bro? You know about the Mad Angels? Oh yeah! Working hard, eh, bro? Why are you shouting? Don't you know, bro? You don't sing that name so loud! Why not? Just because... See you around. Hello? Father's heaven. 9 dragons. Mother's earth. Comrades. Warehouse number 8. Master Chen, please. Excuse me, but you are... My name is Hazuki. Just a moment. What is it? Yeah. I must consult Master Chen. Arrange us a meeting. Father's not around. Well, could you meet me? I need to talk. Come if you must. Aha, mitäs nyt tapahtuu? Ai taas jotain urpoja. It's schoolboy! You guys. What the hell are you doing here? No ei uskonut viime kerrassa. Children shouldn't play around with forklifts. You might get hurt, you know. Ha! Move it. You hurt us? You're fired. Ha!
Minä haluan näköjään hampaat irti suusta. Nice taxi you got here. Take me on home, okay? Get a move on. Whatever. Aika hyvä. Täällä on vähän enemmänkin pellejä näköjään. Hey, cut it out! Joke's on you, schoolboy! No tää schoolboy antaa teille turpiin. That's it. You're mine. It's showtime! Se oli aika hyvä äsken. No siellä on joku. Toi sama ei, mikä oli siellä alussa. No, painu nyt mäkeen siitä. Totta, ei osaa aina väistää. No mene sinä siitä. No vieläks joku haluu maistiaista? Where are the mad angels? Those guys are at the back of warehouse number 17. Number 17? Nyt saatte jo vähän. Yeah, at the back of the warehouse. You lying? If you don't believe me, go see for yourself. No niin. Täällä hakataan taas tätä. Cut it out! You again? This time you're dead. Hei, kun vaan pieksemään porukkaa. Vähän vaikea, kun sehän meinaa tähän tiukkaa tää. Tää on nyt kuvakulma on niin hankala välillä. Painu sinäkin nyt siitä sitten johonkin muualle. Oot sä sit niinku se kova jätkä vai? No ei se näköjään ole. We won't forget this. Mark, you okay? Oh, yeah, I'm all right. Ne vaan hakkautuu tota. Tääs on. Saa kaikki paskat niskaa toi musta mies.
So, looking for your brother? Yeah, my only brother. He's about your age. But now, he's probably at the bottom of the sea. Killed by the Mad Angels. Why would the Mad Angels kill your brother? It appears he may have leaked some important information. Is that why Mad Angels tappanut tuon veljen? Probably. At least as far as I could tell, only one person was killed. So you're not sure? Was the guy who heard the information killed, or my brother, the one who leaked it? Oh yeah, Dio. I heard the information was about a black market deal with some Chinese cartel. A Chinese cartel? The GU men. Kuka on GU men? Mitä mun tässä niinku nyt sitten tehdä? Mut mä jätän taas tän videon tähän näin ja tai siis lopetan tän jakson tähän näin ja nähdään seuraavan videon parissa. Tänään varmaan tulee striimiäkin jossain kohtaa ehkä illalla, mutta ei mitään. Hyvää päivän jatkoa ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro.